Come on. Joo. Tiedätte varmaan, uusi hevonen on tallilla. Ja mä en oo tehnyt vielä näitä videoita, sitten mä en oo ehkä niin hyvä, tai oon itse asiassa. Sleistä tulee nyt video, mistä me esitellään kaikki sleistä. Ja naama ei tule näkymään. Tuo mun itsesisko on niitä, joka kuvaa myös. Ja ekana meillä on kapu. Kapu on ihana. Tällainen mustangi. Ja kaikkien rotuja mä en siis tiedä. Tää on arabi ja tää on ori. Ja hänkin on ori. Ja hänen nimensä on Salama. Arabi. Sitten joku passakin, mä en tiedä tätä rotua yhtään. Mä en molenkaan. Sitten meillä on sellainen niin, mysteeri. Mä tykkään tästä. Tää on siis uusi. Ja tällainen. Ja tästä ei tule niin mahdottoman pitkiä, joten joo. Ja älkää ihmetelkö mun muistidos, ne on vuotta vanhoja ja niitä naamat. Mä tiedän, että ei saa näyttää naamaa niin paljon vielä. Ei. Mä en kuvaa ihan tällä. Mä kuvaan tabletilla. Koska no, mulla on muissa paikoissa. No sitä ja mä en lata sitä moneen paikkaan. Niin. No. Joo. Meillä on tällainen kapu. Siis kapu. Olis tää kapu? Oli Rambo. Jos oli kapu, niin kertokaa kommenteissa. Niin. Eikö oliko se kapu? Tää oli kapu ja tää oli. Nyt mä en muista ihan. Mut en mä muista tää rotua, on niin tällainen. Perusleit. Joo. Nämä. Sitten on. En muista tänkään. Joku firamainen. Sitten tällainen ja tän hän on ori. Ja sitten meille tulee tämmönen kaunis valkoinen. Hänen nimensä on Pompula. Ja tähän tulee myös tallin esittely. Pompula. Ja en tiedä rotua, joku valkoinen hansainen on. Hänensä. Sitten meillä on aihe tällainen. Tämä on tähti vaikka. Tähti. Hänellä ei vielä ollut siis nimeä. Hänen nimeksi tulee Pitfan. Joo. Sitten on siis Spirit. Ja tulee Spirit-niminen lyhyt elokuva. Totta, mä sanon siis mitä tekijäoikeuksia oikeesti. Pepus on tommonen hieno letti. Ja Hadessa on ihan samalla. Freija. Mä tykkään tästä listasta. Ja meillä on myös kekkareista. Joo. Tässä on nyt sitten. Ja myös tulee tallin esittely. Oispa nuppunen. On ihan pankin päällä. Hän on tamma. Nuppu. Hän on myös tamma. Ja olisiko tää joku perunapasa? En tiedä. Mä en tiedä niitä rotuja. Tällä ei ole vielä nimeä. Joku hieno neiti-nimi. Mikäs muu olisi? Sotkujen talli olisi. Meillä on otosaatiosta. Meillä on tällainen tamma. Siis mä en kerro nimi, jos mä en muista kenenkään nimeä melkein. Tamma, Siru.
Sitten meillä on Arabi, jota nimeltä Anna. Sitten meillä on Lankahevonen. Ja sen nimi on Felix, vanha tuttu. Sitten on Nita. Max. Sillä on nyt pikkuriimu. Billi. Tykkäätkää mun videosta. Mulla on melkein 0 tykkäystä oikeasti, please. Voisit tehdä kissavideon, jos mä saan sen verran tykkäyksiä mennä, koska mulla ei ole kauheasti meidän oo milloinkaan. Sitten meillä on tällainen Bob ja Millo. Sitten meillä on kauppa. Peruskauppa. Sitten on tallista. Ihan perus. Normaali talli. Moikka! Moikka ja muistakaa seurata. Heippa hei! Nähdään ensi videossa muuten. Moikka!